työntö. Ensimmäinen Jouni Helppikangas, Sanu, 15.25. Toinen J. Laakkonen, Rovaniemen Lappi. Ensimmäinen Mikko Niininen, Lapin Lukko, 6.87. Toinen Ville Lahtela, Lapin Lukko, 6.29. Kolmas Jussi Ruotsala, Lapin Lukko, 6.19. Neljäs Juha Laakkonen, Rovaniemen Lappi, 6.13. Tässä tuloksessa myötätuulta liikaa. Juha Laakkosen tulos sallituissa olosuhteissa 6 metriä tasan. Viides Juhani Lakela, Savukosken Kuohu, 6.03. Kuudes Jari Raaterova, Lapin Veikot, 5.98. Ja seitsemäs Henri Komulainen, Lapin Lukko, 5.80. Ja tämä tulos taitaa olla kauden kotimainen kärki Suomessa. Thank you.
16.49.3. Kolmantena Kari Manninen, Tarkilan nuorisoseuran urheilija, 18.31.3.